Hyi, mitä ääni kuuluu? Kuuleks sä? Joo. No sairaat nää äänet. Siel seisoo. Tulee, tulee. Juoksee Typi. tyhjää. Mitäs dynamiitti oikein? Ota. Mihin se lensi? Ei se räjähdä. Onko tää flare? Se on vittu flare. Noniin, nyt tulee. Voi vittu, mä heitin tossa. Vittu rökkelee. Nyt tulee, nyt tulee. Mä heitän uuden flareenakin. Vittu, mä en sytyttänyt sitä. Aina sama. Kolme vittu samaan aikaan kaikki mun naamaa. Joku seuraa meitä. Takaa! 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 Takana! Tunnan sairaat, kun ne hiipii taakse. Tässä on toinen, tässä on toinen. Se nukkuu. Hienosti kuuli. Kuului jotain vitun mönkin ääntä. Joo. Hei, toi on semmonen iso eläin. Toi ääni. Kuuliks sä? Toi on semmonen jättiläinen. Tuolla näkyy. Siellä se on siellä alhaa. Pelkkää lonkeroa. Onks toi miljoonan käsi? Ei, kun toi on semmonen iso just. Oh-oh. Moro. Mä menen alas. Mulla bugaa. Siin sulla tulee! Alas! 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 Takas alas! Tänne näin! Tähän näin! Köyteen! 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 Tää köyteen! Vittu. Tuleeks se sieltä? Mulla on tovee vitust vaan. Mä otin motkuun. Sitten jos on paniikki, niin tähän köyteen sit vaan. Älä mene tappelee sen kanssa. Jouskari. Mä otan molotovin, mä otan molotovin. Älä vittu mene sinne. Jos mä ammun? No koita. Sitten juostaan köyteen, jos se tulee. Ei tullu. Osuuko siihen? Nyt tulee! Nyt tulee! Nyt tulee! Pois nyt sieltä! Pois, pois, pois suljaltakaa! Sairas. Sairas, sairas, niin sairas. Mä ammun jouskarin kahta, yritän ainakin. Mikä vittu ai se on? No niin. Mä ammun. Vittu, tuli sinne kihan kuuseen. Ei kosu yks mä. No niin, tulee. Ainakin yrittää. No niin, moro. Hei hei! Hei hei! Ai, niin palas, niin palas! Ei, palas! Sitten se tulee, tulee, tulee! Tulee! Mä ammuin sitä taas. Noni. Kuoliko se? Juu. Yes. Jesus Christ. Rikos pari lautaa, niin katsotaan mitä siellä on. Sit juostaa vitusti, jos tulee sieltä. Moro, moro! Noni, sit pois, sit pois, sit pois! Tosi kova pois! Tulee, tulee. Haukutteliks mä sen, jos sä heität ton? Moi! Möhköfantti. Noni. Meni jo yli, ohitte tonne. Se bugittaa tossa. Se huitoo. Noni. Kato, palaa, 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 palaa. Varo. Noin. Aha, täällä on vieraat, täällä on vieraat, täällä on vieraat, täällä on vieraat. Tuu pois. Mä oon jouskarilla. Niin päin, niin päin. Pois sieltä nyt.
Joo, ne tulee. Ne tulee! Älä ala uhkarohkeeksi, me kuollaan tänne nyt vittu perse. Ai saatana! Lepakko.